kello 10.39 nyt tiistaina. Ja täällä on aurinkoista taas. Mä lähden tonne Chokesan nimiselle vuorelle tästä. Siellä on 2 temppeliä, missä mä haluan käydä. Eli on toi Songkhwangsa, mikä on yksi isoimmista temppeleistä täällä Koreassa ja varsinkin tässä osassa Koreaa. Täällä Chollassa. Se on täällä Koreassa on 3 jalokiven temppelit. Ja niistä yksi 3 on tää Songkhwangsa, joka edustaa niinku Sanghaa, eli tätä buddhalaisyhteisöä ja munkkeja ja nunnia. Ja siellä haluan käydä. Ja sitten semmoisessa kuin Sonamsa temppelissä myös, joka on toinen isohko temppeli. Eli tämmöistä pientä vaellusta tänään tuolla vuorilla. Mutta joo, siinä se varmaankin. Eli tänään on viimeinen päivä täällä, tai viimeinen kokonainen päivä täällä Suncheonissa ja huomenna lähtee sitten Souliin. Katsotaan mitä kaikkea minä ehdin vielä tänään tekemään täällä. Yes. No niin, täällä on Songkhwangsa pysäkillä. Tuli 1,5 tuntia bussilla tänne. Osalla lähibussilla hirveän kiertelevää ja kartelevaa tietä. Ei mikään ihan maailman paras olo sen reissun jälkeen, mutta ei tässä muuta kuin sinne vaan käppäilemään sitten. Siinä on se Songkhwangsanin pääbuddhahalli. Ei saa kuvata sisällä, mutta kävin siellä ja todella vakuuttava tai vaikuttava. Tämä on tämmöinen tosi iso temppelialue. Sinne jää taakse Songkhwangsa. Aivan mielettömän hieno temppeli. Tosi iso, hieno. Ja ostin sieltä myös tommosen Avalokiteshvara eli Kwanseum Bodhisattvan taulun. Ja nyt lähden tämmöiselle aika pitkälle kävelylle tai vaellukselle. Eli semmonen 6 kilometriä tohon suuntaan. Niin on semmonen toinen temppeli. Ja niin kuin näkyy, niin tää on aika vuorista. Katsotaan miten mä pärjään.
takaisin hotellihuoneessa hain viimeiseksi jollapäiväksi kanaa. Ja olutta jääkaapissa. Huomenna checkout, lähtö takas Souliin. Sieltä 2 yötä ja sitten takas Suomeen. Elikkä tää on varmastikin viimeinen video, minkä mä tällä teen. Tää on ollut todella hyvä reissu. Ja semmonen, että en tiedä, jotenkin on ollut tosi paljon tekemistä. Tuntuu, että on ollut täällä tosi kauan, mutta myös toisaalta tosi vähän aikaa. Tullut tähtyä ja koettua tosi paljon kaikkea. Mutta sitten tietysti pari juttua, mitä olisin halunnut käydä katsoa. Esimerkiksi se Unjusa, sitten tää Sonamsa temppelit jäänyt näkemättä. Tällä Suncheonissa olisi ollut myös pari muuta juttua. Eli se semmoinen kansainvälinen puutarha ja sitten semmoinen vesistöalue, mikä on kuuluisia. Mutta no, en niitä nyt sitten käy katsomassa. En tiedä, pitäisikö sitten joskus tulevaisuudessa vielä tulla uudestaan. Haluaisin kyllä, mutta tietysti siihen vaikuttaa vähän kaikkea. Raha ja aika. Ja se, että on kaikkea muutakin, mitä tekisi mieli nähdä. Mutta kyllä se tuntuu siltä, että täällä Jollassa pitäisi vielä käydä joskus toistekin. Gwangjussa tuntuu, että siellä jäi vielä paljon nähtävää ja Mokpossa samalla. Ja täällä Suncheonissa Josussa. Jeonju nyt on vähän semmoinen, että en tiedä, onko mulla hirveästi kiinnostusta sinne palata. Se jotenkin jostain syystä tuntuu, että se tuli nähtyä aika hyvin. Mutta joo. Ei muuta kuin näihin kuvia tunnelmiin.